Suuri hetki, jota te kaikki olette odottaneet. Sankarimme aikoo kiskoa miekan kivestä. Väisty senkin vähäarvoinen moukka. Sinä suuri houkka, sinusta ei ole miekan poisvetäjäksi. Nyt anna minun kokeilla. No väisty nyt, saatana hei, jätkä. Fuck off! Pitääks mun tappaa sut tai jotain, et sä lähdet? Väisty! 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 Noniin, viimeinkin mun vuoro. Kattokaa ja ihmetelkää, pojat. Tää on sitä oikeaa voimaa. Good luck! Give it all you've got! Wow, you're as strong as a giant. Wait until the chief hears about this. Indeed. Katsotaan minkälainen miekka se itse asiassa on. Onko se parempi kuin mun toi nykyinen mikä mulla on? En kyllä usko, mutta Harbinger. Se on ihan paska verrattuna tähän mun aseeseen. On se hienon näköinen ja niin päin pois. Mutta ei se ole mitään verrattuna tähän, joten mä käytän edelleen tätä. Ei kyllä ole vaivanarvoinen miekka. Kuitenkin, jei, nyt mulla on se miekka. No niin, hyvää huomenta rakas YouTube. Tästä näin jatketaan sitten taas Fable ja mennään tällä kertaa tänne kryptaan koloon, mikä ikinä onkaan, joka vie jonnekin. Eli jatketaan siitä, mihin viimeksi jäätiin. Questard, find your mother and escape from Bargate Prison. Tästä ei saa mitään. Te miettikö vaan reilusti esiin. Vai minkälaisia vihollisia täällä on? Jos täällä on jotain hitaasti liikkuvia zombeja, niin mä luulen, että mä taidan mennä jousipyssyn kanssa, koska mun tarvitsee nyt kerätä, nyt kun mulla on kerran physical skillit täynnä, niin olisi hyvä kerätä noita mitä hittänyt? Skillikokemusta. Että mä saan itselleni sit nekin täyteen, ja sen jälkeen voisi yrittää sitä magiaa boostit täyteen. Underground tunnels. No enemies in sight, he said. And so the skeleton spawned. Kai täällä nyt yks vaan. Okei. No niin, siinä. Noin. Mennään eteenpäin tälläin näin, jouskari valmiiksi viritettynä. Hei! Jos pistäis toi päälle, niin ne ei sitten saa, jos ne osuu muhun, niin sitä kerrointa pois. Sitten mulla on yksi toi Ages of Skill Potioni tuolla inventaariossa, niin se tarkoittaa sitä, että mä saan sitten mielettömän määrän skillikokemusta, kun mä saan kertoimen tarpeeksi isoksi. Joka on ainoastaan vain hyvä juttu. Okei. Tää tulla vaan. Brrr, noin, siitä palasiksi. Tuolla on tommonen räjähtävä sieni. No hei! Ammutaan se sieni. Bum. Okei, tosta noin vähän sille näytetään. Näytetään. Ja sille ja sille ja... Kylläpäs niitä nyt tulee monta täällä näin. Vittu kun osaa tollain pomppia paikasta toiseen. Melkein epistä suoraan sanottuna. Mutta ei ole sellaista vihollista, joka ei kaatuisi tämän jousen nuolista. Sillä nämä ovat tehokkaita nuolia. Näkis vaan vielä eteensä, niin hyvä olisi. Noni. Noin. Mä luulen, että... No, perkele. Mä luulen, että tähän kohtaan on hyvä käyttää se potion, että se on kuitenkin 24-kertainen kerroin, ja hirveästi korkeammalle sitä ikinä saa, joten käytetään se nyt.
Sieltä potions ja Ages of Skill Potion. Blim! Pitäis tulla... Oi, 24 tonnia skillikokemusta. Oi, vittu, kun pelästyy. Saatana. Se on tommonen... Helvetin... Tommonen helvetin. Tossa. Okei, tää voi tuottaa pikkusen ongelmia tällä. Enkä mä vielä ampunut sitä. No, katos, ammuin perhana. Hienoa. Mä ajattelin, että se lentävä, naureskeleva öttiäinen olisi ihan mielettömän hankala tappaa täällä pienessä huoneessa, kun on muutenkin kauhean hankalia vihollisia aina ollut mulle, niin... Mutta ilmeisesti ei se ollutkaan niin hankala kuin mä ajattelin. Ja... Nyt täytyy ottaa pois vähäksi aikaa toi... Lyödä noi palasiksi. Hei, arkku, mitä sisältäsi löytyykään? Vähän tommonen. Noniin. Noin. Sitten kerätään vaan kaikki kokemukset talteen tässä näin. Siellä sitä vaikuttaa ihan mielettömän hyvältä paikalta kerätä tätä skillikokemusta. Tuleeko täällä tosiaan loputtomiin näitä lurtseja? Tänne on tainnut monta sotilasta aikoinaan kuolla, kun niitä ruumiita tuolta maasta tuntuu nousevan edelleen aika tiheitä tahtia, vaikka mä oon jo hyvän verta niitä pistänyt palasiksi. Voiko sanoa hyvän verta? Onko se edes mikään sana? Hyvän verta. Ai, saatana. Noin, kerätään nuo talteen tuosta noin ja ammutaas tuonnekin yksi semmonen nuoli. Noin. Ja kokeillaan räjäyttää noikin palasiksi tosta saman tien. Ihan vaan katsotaan, mitä sieltä löytyy. Omppuja. Se on hienoa, että joku jaksaa säilyä omenoita tämmösiin elävien kuolleiden täyttämään huoneistoon. Onpahan ainakin sitten luurankojen lisäksi myös omenia, joita syödä tarvittaessa. Olipas toi pieni tyyppi. Joku lapsisotilas, jotain Vietnamista tullut tänne. Hienoa vietnamilaisia luurankosotureita. Okei, nyt alkaa olla vähän ahdasta. Noin. Mä luulen kuitenkin, että vaikka mä vähän täällä ottaisin osumaan, niin mä saan näistä niin paljon kaikenlaisia parannuslitkuja ja muita tämmösiä, että niin kun ei niistä pulaa varmasti tuu. Okei, pom. Mutas tonne noin tähdätty tommonen. Ai. Noin, palasiks vaan. Manahan ei palaudu tässä näin, kun mulla on tää suoja pystys, mutta en mä usko, että täällä hirveästi tulee otettua takkiin, kun nämä elävät kuolleet ei oo mitenkään erityisen kestäviä. Ne on aika hitaitakin. Niin... No, kyllä sieltä nyt tulee saatana porukka. Voisi varmaan istuskella tässä näin, tästä samasta kohtaa vois kämppiin näitä mörköjä tolle. Joo. No niin, nyt se vaihtoi spavnimiskohtaa, kun pikkusen menin eteenpäin. Ammutas tonne. Noin. Brrr. Väisty. No. Sä kestät aika paljon näin hankalempi vihollinen. No. No niin, nyt se pääsee lyömään ihan vapaasti tosta noin. No hoi, just näin. Onks se joku... No, tää on aika kova tyyppi itseasiassa. Mä oon ampunut siihen ties kuinka monta nuolta jo, eikä se vieläkään putoa alas. No, häh? Mitä helvettiä? Vai tuleeko täältä aina uusi tämmönen? No niin, nyt multa lähti toi suoja mäkeen. Noin, kuolen nyt siitä sitten sinäkin. Noin. Poimitaan nää tästä näin. No, jatketaan tälläin. Otan noi tosta tohjoksen. No voi vittu, meni ohitte. Noin.
Otetaan sille selkään. No hei, taas tulit siitä samasta kohdasta, mihin mä sut jo kerran ammuin palaseksi. Toivottavasti. No niin, siitä tultiin. No niin, avataas tää ovi. Cliffside Path. Okei. Edelleen elävien kuolleiden yö, luulisin kyllä. No eipä se mua haittaa, kyllä tässä... Tässä tulee kerättyä ihan mukavasti varmasti tätä... skillikokemusta, että...